Hei sitten oikeasti, meillä on teille räkiä. Kuinka moni on kattonut RuPaulia? Kuinka moni on nähnyt räkeä aikaisemmin? Unohtakaa kaikki, mitä te olette aikaisemmin nähnyt. Sillä meidän seuraava esiintyjä on suomalaisen dragskenen Kauhukakara. Hän on Lola Vanilla. Tämä on tarina semmosesta vanhasta horosta, joka on vähän katkeroitunut. Hän on nähnyt showbisneksen nurjan puolen. Me voidaan tämän numeron jälkeen päätellä, minkälaista se on. Onko se ollut hohtoja, limusiineja ja glamouria ja champagnea vai onko se ollut vähän rankkaa? Tämä on Lola Vanilla ja Kupaka! Yeah.